Moi! Tänään me kuvataan tätä peliä taas. En muista sen nimeä, mutta kuvataan. Ja meidän piti mennä seikkailemaan täällä. Ja minne me ollaan menossa? Seikkailemaan tietenkin. Ei mennä hirveän kauas. Jospa me ei nyt kuolla. Oi. Nyt ollaan kyllä kasvi kuin teillä. Oi, mä en muuten huomannutkaan, että on tullut aamu. Mä katsoin Ronin Pökin uutta videoa. Joo. Kutittaa korvosta. Hei, ennen kaikkea käykää tilaa ton Erkin kanavan, löytyy kuvauksesta. Anteeksi. Mä en löyä enää meidän kotipaikkaa. Jos on vielä Oslosta. Se vaan kutittaa yhtä. Where's my home? Shakalakalaka, boom, shakalakalaka. Vitsi, ottakaa mä Timen talo. Joo. Katsotaanpas. Kuvattaisiko tehdä samaan heitet? Tiedä. Kato, kun vois kuvata silleen heiden ja tätä samaa. Okei, mä kuvan tänne. Halo? Kuka haluu? No, tehdäänpäs nuotio. Nuotio. Joo. Joo. Noin. Hei, heti laittaa telkkari päälle. Miksi? En mä tiedä, onkin ymmärtää pitää laittaa se nopeasti. Hiljaa sinä. Ottakaa vähän aikaa. Joo, moi. Anteeksi, jos tästä videosta tulee nyt aika lyhyt, koska mä aion kuvata nyt kuvata yhtä toista peliä. En vielä kerro. Ja tuo äskeinen video oli aika pitkä, niin en mä jaksa enää tehdä. Niin, heippa hei!